Tämä on Hunajakast Show, Suomen mustavalkoisin podcast. Tämänkin shown juontavat Eero Tuominen ja Markus Perttula. Ja hyvä, että meillä sitten nostetaan kissaa pöydälle. Erosta. On sitä erostakin. Erosta pöydälle. Ei olla aina oltu ihan tyypäisiä siihenkään. Hunajakast Shown vauhdin takaa Onni Pyörä. Ja tästä se jälleen käynnistyy Suomen kenties ja todistetusti seuratuin podcast Hunajakast Show nimeltään. Jakso numero 73. Make nyökkäilit siihen malle, että haluatko heti puuttua? No Hunajakast, se on vähän niin kuin tämä vuosi saadaan paketoitua sillä, millä se alkoikin. Jussi Hakkaa vierailulla. Kyllä, ja ennen kuin toivotetaan vieras tervetulleeksi, niin tämä Lystin tarjoaa siis Onni Pyörä, Jussillekin tuttu Länsikeskuksen kupeissa sähköpyöräalan erikoisliike. Ja tätä nauhoitettaessa ollaan torstaissa TPS-lukko TPS odottaa huomisessa, joten se jää tästä arvostelu-arviointikeskustelusta väliin. Mutta näiden lyhyen esittelyn jälkeen tervetuloa Jose. Kiitos paljon. Hei, mennään suoraan asiaan, kuten tapana on. Tepsillä 3 ottelua punaisella sektorilla tällä hetkellä. Mitä näkyy tuloksen takaa? No vähän erilaisia pelejä on ollut. IFK-peli oli meiltä heikko kaikin puolin pelillisesti. Saipa-peli oli semmoista näennäistä hallintaa, oltiin vähän peli ulkopuolella ja ei menty ihan ytimeen ja ei päästy sitä kautta niinku paikoille. Ja sitten taas eilinen KK-peli oli sitten 2 erää kyllä, että tuosta määrästä tekopaikkoja, niin sitten pitää ihan viimeistellä, että siinä mielessä niin tosi tyytyväinen niin kuin peliin, mitä me toi 2 viimeistä erää pelattiin, mutta viimeistely ei tietenkään voi olla oikeastaan kaikissa peleissä ollut, että paikkoja on ollut lyödä useampi sisään ja on tyhjiin tehty meille tietenkin tuossa, että se maalimäärät on kasvanut sitä kautta, että Et ei voi 3, jos hävii putkeen, niin siihen ei voi olla tyytyväinen ja pitää löytää ne keinot taas huomiselle ja mä uskon, että jos me jatketaan samalla lailla, mitä tehtiin on viimeinen 2 erää eilen, niin silloin yleensä tulos seuraa jossain vaiheessa perässä. Sun kanssa puhuttiin silloin Onni Pyörän tiloissa ensimmäistä Hunajakast Showta tehdessä, että tämä ei ole nyt mikään prosessit vaan, tai mikä projekti, että voittaa pitää niin sanotusti, nyt kun pelataan kuukausia taaksepäin, ollaan tässä hetkessä vuoden vaihtumisen kynnyksellä joulun liepeillä, niin onko syksy ollut semmoinen, millainen käsitys, ennakkokäsitys tai haju tai kuuluisa mahatuntuma oli? No varmasti siis sillä lailla, että ollaan me nyt kolmas pelejä on aika paljon vähemmän kuin siinä neillä ole, tai Niin ihan sijoitukseen voi olla ihan niin sanotusti tyytyväinen, että ihan ollaan pystytty voittamaan paljon maalinpelejä ja puolustaa erittäin tehokkaasti. Ja kyllä me sillä lailla, että jos mitä vaan tilastoa katsoo, niin peli sinänsä, että painealta lähdöt toimii ihan hyvin, me tullaan painealta hyvin. Hyökkäyspeli on mun mielestä kehittynyt, semmoinen suora hyökkäyspeli on mennyt eteenpäin paljon alkukaudesta ja sinänsä siinä mielessä, että jos puhutaan pelistä, niin peli on koko ajan kehittynyt. Että siinä, niinhän se pitää kauden aikana, että siihen voi olla ihan tyytyväinen. Mutta tietenkin on sitten ollut paljon semmoisia yksittäisiä pelejä, että millä olisi otettu paljon enemmänkin, voi tuottaa paljon enemmän pisteitä. Että ollaan oltu niin sanotusti pelin päällä, mutta sitten ei ole niin sanotusti tapettu sitä peliä, että paikat on ollut lyödä ihan kiekkoa uuniin. Että varmaan semmoinen niin kuin viimeistely ja maalille meno ja siinä on vielä se meidän seuraava haaste ja sitten toisaalta myös semmoinen puolustamisesta puhutaan, niin vielä semmoinen niin kuin se raja, että milloin me jatkopaineita pystytään antamaan oikein aktiivisesti ja milloin taas se on se niin sanotusti keskustan puolustamisen träpin paikka, että siinä on, mutta ihan positiivisesti menty, että tietenkin tietyiltä herroilta toivoo vielä enemmän tuloksentekokykyä. Miten joukkue on sun mielestä ostanut Ahokkaan kuuluisan pelikirjan? Mietitään taas sitä, mistä lähditte liikkeelle ja peli on kehittynyt, kuten itsekin sanoit, ja Saretalokkokin siitä osvittaa antaa, mutta
isossa kuvassa? Miten lähellä Tepsi on sitä Josen lätkää, mitä sä haluatte pelata? No aina meillä on aina vaikka se on pelataan muutama peli on ollut semmoinen, kun aina on se oikein ihane. Se virtual hockey niin sanotusti, että mikä meidän coachit me piirrellään, että pelissä kuitenkin aika paljon muuttujia, mutta sanotaan näin, että hetkellisesti pelataan erittäin hyvin. Et vielä vähän pikkasen heilahtelu on pelien sisällä, mutta on ollaan ostettu, että kyllä se niin kuin meillä on selkeä tapa ja tyyli, mitä me tehdään ja se näkyy, mutta tietenkin mekin pilkotaan tuo peli niin pieneen osiin, niin siellä on sitten aina, tai että voi olla, että joku 1-2 ketju toimii hyvin ja sitten taas on joku ketju, mikä ei ihan niin toimi, että mitä peliä halutaan pelata, mutta kauttaaltaan niin ollaan, sanotaan näin, positiivisissa merkeissä, mutta emme tyytyväisiä olla. Make, nyt on sun paikka. No mun on pakko kysyä. Eilen KK kolmas tappio tällä kaudella. Kuinka paljon p***taa? En mä tiedä, näköjään ne on kiekkojumalat, ei anna, kun sieltä lähti poissa, niin ne on kirottu. Ainakin eilen tuntuu, että ne maalipuut oli kirottu, mutta ei, hyvin on pelannut meitä vastaan. Ei me olla saatu sitten ihan oikeasti ei ole saatu sitä ihan parasta iskua, semmoista raivoa niihin peleihin. Et eilen sitä näkyi jo, et ei siinä, ei se. Tämä on kuitenkin pitkä 60 peliä, niin pitää saada, me sillä lailla ollaan ihan meidän pistetavoitteessa, mitä halutaan. Niin ainakin yksittäisiä pelejä. Totta kai olisi halunnut, että niistä olisi otettu pinnoja, mutta ollaan ihan hyvä, että se on kuitenkin tämä, että kausipeliä kehitetään ja päästään pelaamaan, niin ollaan mahdollisimman korkealla, että päästään hyvistä asetelmista playoffeihin ja ennen kaikkea, että päästään sinne playoffeihin ja suoraan paikkaan ja mieluiten vielä se kotietu, niin sitten ollaan tyytyväisiä siihen, mutta sittenhän itse ne oikein pelit alkaa. Siitä mun piti kysyä, oliko Make joku vielä? Ei, siis mä mietin sitä vaan, että kun tässä mennään sellaisella välitilin päätös kevät- tai niinku talvitodistusmeiningillä, että koska aletaan niinku jotain pieniä vähän arvosanoja, että mikä olisi nyt niinku kokonaisarvosana, mennäänkö vasta myöhemmin? Kysytään myöhemmin, toimipa puhutaan pelistä. Niin ja henkimaailman asioista. Sanoit tuossa Lappeenrannan iltaan liittyen, että ei ihan päästy ytimeen, ja siltä se vähän niin kuin näytti siltä, että toki siinä oli ylivoimalla sitten paikka naulata peli, mutta mistä jutuista tässä niin kuin näet, että valmentajana, että oliko se enemmän, että ei olla henkisesti ytimessä, ei olla niin kuin valmenta kuuluisesti maksamaan hintaa, vai oliko se joku pelillinen juttu, että me ei päästä nyt tekemään niitä pelillisiä asioita Saipaa vastaan esimerkiksi, mitä pitäisi päästä tekemään? No he ylimiehitti ja sitten he pelasivat aika tiiviin papin, että hyökkäysalueellahan me pelattiin sillä lailla, että siinä oli pitkiä puolustusjaksoja ja siinä me vähän tyydyttiin sitten niin tarjoamaan kiekkoa, kiekottoman tarjosi kiekkoa niin sanotusti peli ulkopuolelle sinne laitoihin ja sitten toisaalta sitten ne tilanteet, kun niin kulmassa voitettiin ja saatiin viivaa, niin sitten ei saatu perille tai ei, oli meillä tiettyjä tilanteita, hyviäkin tilanteita, että oli joku äijää maalilla ja silloin ei saatu sitten sitä toimitusta ihan semmoiseksi, mikä on. Ja sitten oli taas niitä tilanteita, että vähän tyydyttiin siihen, että oltiin jo voitettu, että lähdettiin taas ulkokautta ja niin sanoisi semmoinen näennäisen hallinnan, se antaa semmoisen näennäisen hallinnan tunteen ja sitten siinä ei, sitten se tehokkuus katoo siitä, että sitä toisaalta, että sitten taas näki, että eilen sitä jo oli ihan eri lailla. Ehkä ollaan me sen perässä oltu koko ajan, että kärppäpeli oli ehkä meidän paras esimerkki, että millaista peliä me haluttaisiin pelaa ja se sitten tuotti maaleja, mutta muuten on semmoinen yksilö, ykkösellä ampuminen vähän nopeammin, miten meillä kiekottomat menee maalille, miten me tarjotaan, vielä puristetaan pienestä tilanteesta, ajetaan maalille, että sen kanssa on tuossa, sen kanssa tässä painitaan ja sitä koko ajan kehitetään ja tehdään, että sitten taas ehkä, että jos alkukaudesta meidän semmoinen painealta lähtöpeli ja haluttiin rakenne hyökkäämiseen, niin se on ihan ok hyvällä mallilla. Ja nyt oikeastaan ollaan siinä, että mitä sen hyökkäys sinisen jälkeen siinä murtautumisessa maalille ja
ja sitten tota, ja sitten taas kautta hyökkäysalueen hyökkäyspelistä, että miten riiston jälkeen tai sitten kun me saadaan se kontrolliin, niin miten siinä ne hetkittäiset yksi-ykkösen voittamiset ja miten siitä taas, kun se tilanne voitetaan, niin miten sieltä pystytään luomaan se hyvä maalintekotilanne, josta pystyy sitten oikeasti sitten viimeistelemäänkin. Aika kova pelillistä ydinpuhetta, niin kuin maalikkona kiinnostaa, että miten tuon kaiken vaaliminen, vaatiminen, harjoitteella kehittäminen samalla kun pitäisi pelata ja voittaa, niin kerro vähän vielä tuosta teidän valmennustiimin työskentelytavoista, että miten toi kaikki, mitä sä tuossa puhuit, niin miten se käytännössä toteutetaan? No onhan meillä jaettu niin sanotusti, että vähän jaettu, että ketkä antaa eri yksilöille palautteen ja sitten toisaalta niin Sami selkeästi on pakeille antaa enemmän palautetta ja mä annan se ison linjan ja venän totta kai harjoitus, mutta yhdessä suunnitellaan harjoitteet ja totta kai ne on mun näköiset ja mitä haluan, mutta sillä mun mielestä se on kyllä jaettu, että tänä päivänä tämä on täysin tiimityötä ja sitten taas Käri vastaa paljon, niin kuin antaa hyökkäjille paljon yksilötipsejä ja sitten taas Kärillä on ylivoima, kun taas sitten Samilla on alivoima vastuulla ja Mose on siinä AV:ssa mukana myös vahvasti. Ja sitten taas Veskulla on nuorille pelaajille niin kuin antaa vetää noita ekstra jäitä ja ekstra harjoitusta ja antaa heille paljon videopalautetta ja sitten sitä kautta myös sitten hän scouttaa meille aina vastustaja. Kyllä tuo siltä sellaista paketilta kuulostaa, että ilman hyvää tiimihenkeä valmennusryhmän sisällä, niin eihän tuo niin toimisi. Se on pakko olla. No joo, että sehän on ihan selvää, että, mutta sitten on ihan hyvä, että kyllä meillä sitten nostetaan kissaa pöydällekin, että jos joku homma ei pelitä. Ja erosta. Niin, joo, että kyllä sitä on, sitä erostakin on sitä pöydällä, ettei olla aina oltu ihan tyytyväisiä siihenkään, ei vaiskaan, mutta sitä se on tämä valmennustyö ja yliristotiet totta kai fysiikassa ja että kyllä se on tänä päivänä niin kuin mikä vaan huippuorganisaatio, niin se on yhdessä tehdään ja tiiminä tehdään ja sitä kautta pyritään ja sitä kautta se on oikeastaan ainoa mahdollisuus saada se paras lopputulos. Onko TPS-päävalmentajana toimiminen ollut jotain sellaista, nyt puhutaan ehkä enemmän niin kuin pelin ulkopuolista asioista, niin kuin mediasta ja esillä olemisesta ja tietynlaista niin kuin suurennuslasin alla niin kuin operoimisesta, niin onko se ollut jollain tapaa erikoista tai ei välttämättä erikoista, mutta ainakin nyt erilaista kuin Kouvolassa? No varmaan joo. Totta kai täällä on odotukset isommat, mutta ehkä sitten semmoinen medialla, että sen kerran kun olet Leijonissa ollut 20-vuotiaana päävalmentaja, niin ei tämä enää liiga ei ole, että ei ole semmoinen, että sen on niinku sen paine ja sen, niinku, sen mediahärpäkkeen on niinku nähnyt ja tietää, miten media toimii. Että totta kai tulosta pitää tulla ja isompi seura, isompi organisaatio ja en mä siihen niinku, toisaalta aika mitä enemmän ikää tulee, niin sen vähemmän juttua lukee tai välittää, että sen on niin kuin oppinut, että aika lailla se tiiminä tehdään ja on ne omat henkilöt sitten taas, mistä jos pelistäkin aletaan puhumaan, niin keneltä oikeasti ottaa vähän neuvoa, mutta ei siinä ihan, en mä ole kokenut sillä lailla. Tietenkin Kouvola on niin vähän pienempiä sitten, kun meillä oli niin sanotusti yllätettiin, niin sitten totta kai oli paljon positiivista. Ja sitten taas nyt on Turku ollut vähän, niin huomaa, että Turusta ei ihan niin heti positiivista, ihan heti. Joo, se on muuta totta. Joo, ihan kirjoitetaan. Kyllä mä ehkä sen huomasin aikaisemmin, kun en täällä ollut vielä, että se on vähän semmoinen, mutta ei siinä. Ihan on tosiaan viihtynyt ja ollut kiva tehdä hommia. Kun teet hommia, niin valmentajuudessa onko joku muuttunut Kouvolan ajoista? Tarkoitan nyt tällä sitä, että oletko käynyt minkälaista itse tutkiskelua niin omasta valmentajuudesta ja sen kehittämisestä ja kenties pohtinut Kouvolassa ja ennen kuin tulit tänne, niin näitä juttuja mä haluan tehdä eri tavalla tai tällä tavalla meidän arki Turun palloseurassa eroaa Kouvolasta se, mitä kahden vuoden kokemuksella sulla on sitä otantaa. Onko mitään tällaista? No on totta kai jo. Ja vähän erilaiset ihmiset, jonka kanssa tekee töitä, niin sekin on muuttaa, että miten eri ihmisten kanssa toimitaan ja
tehdään ja vähän eri ympäristöjä ja totta kai on haluttu taas tällä tiimillä tehdä niin kuin meidän näköinen juttu ja sen johtaminen, niin totta kai on Kouvolasta, se oli kouvolaisten sen näköinen juttu, että se on ihan selvä. Se on ihan selvää, että tämä on niin kuin, mun mielestä silloin se on parasta johtamista, että tämä ei ole Ahokkaan jo se juttu, vaan tämä on oikeasti ton joukkueen juttu ja ton koko valmennustiimin juttu, niin silloin se voi paras tulos tulla. Että totta kai pitää olla ne tietyt omat asiat pelissä on, mitkä mä haluan, että näkyy ja mitkä pitää olla, mutta että sitten taas niin ei se ole, onko se vaikka jos me puhutaan ohjauksesta, että onko se just 113 tai onko se 122, niin onko se se juttu, että sitä muotoja, tapoja on kuitenkin aika monia, että millä pelataan. Että, mutta sitten taas semmoinen, että kyllä mä haluan, että me viisikkona pystytään pelaamaan ja meillä on pelirohkeutta ja semmoinen, mutta kyllä semmoinen taistelu se pitää näkyä, että siitä, että meillä aika usein se on, mutta että se ei vie, sen saaminen esiin joka ilta, niin se on, että esimerkiksi tuommoinen IFK-peli, niin tuommoista vaan ei saa käydä, että ehkä meni vähän ylilatauksen puolelle, mutta tota, mutta se on ihan, on siinä niin kuin varmaan kun puhut, että niin on totta kai on erilainen toimintamalli, miten me täällä taas asioita tehdään ja täällä on toisaalta ihan erilaiset, vähän eri resurssit ja muuta, että miten pystytään. Miten ne resurssit eroaa? No jos me mennään katsomaan tuota meidän harjoituskeskusta esim. Fyysisen, niin siellä on jo eri ja tietyt tuommoiset pienissä asioissa, niin niissä näkyy, että okei, jäämäärät ja jäät, niin sitä saa ihan samalla lailla ja ehkä täällä on vähän enemmän, no en mä tiedä, meillä on tietenkin vähän erityylinen, että aika nuori joukku, että sitten taas myös senkin takia pitää jo johtaa vähän eri tavalla, että meillä tosissaan, niin mikä kai yksi peli oli, kun oli 10, olisi voinut pelata A-junnuissa vielä, että se kertoo aika lailla, että oli rosterissa, että kuinka nuori toi ryhmä on. Miten paljon siinä pitää olla tuntosauret pystyssä niin sanotusti, että oivaltaa ja ymmärtää sen, että ehkä tiettyjä asioita niin esille tuominen niin täytyy tapahtua eri sävyssä kuin jos siellä olisi 10-35-vuotiaista pelaajaa. No sitähän tämä valmennus oikeastaan ihan missä vaan on. Tai enemmänkin mä en näe sitä ikää, vaan mä näen sen yksilöä. Että se pitää se yksilö tuntea ja tietää, että miten voi antaa palautteen. Tietenkin tietyt asiat annetaan koko joukkueelle, niin ne annetaan aika lailla samalla ja se on se viesti koko joukkueelle, mitä tehdään. Mutta että aina sitä mietitään ja aina voidaan niin kuin, tiedätkö, että kehittää ja varmasti on tullut sanottua väärin ja se nyt on ihan inhimillistä ja ei ole tiettyjä tilanteita tehnyt niin hyvin kuin olisi voinut, mutta tota, se on kuitenkin, että kaikki mitä tehdään, niin kun silloin kun se on rehellistä ja tarkoitetaan hyvää, niin jotta joukkue kehittyy, niin silloin mun mielestä niin silloin pitää myös se yksilö hyväksyä se, että täällä ollaan kuitenkin TPS:ää varten ja onko sitten valmentaja vai onko se pelaaja, niin ei ole minä, vaan se on tämä joukkue, mille me tätä hommaa tehdään. Mm. Aina valmentajat puhuu, kun kysytään pelistä, niin poikkeuksesta tulee esiin, että siihen vaikuttaa aina myös se vastustaja, miten vastustaja pelaa ja mitä vastustaja tekee suhteessa siihen oman tekemiseen. Niin nyt jos me katsotaan tätä sarjataulukkoa ja vähän peilataan muiden joukkueiden tekemisiä voimasuhteisiin, niin mitä havaintoja sulla tulee Tepsistä kevättä ajatellen suhteessa muihin? Katsot liigan pelillistä identiteettiä ja eri joukkueiden pelaamista ja sarjataulukkoa. No ensinnäkin pitää sanoa, että liiga on erittäin tasainen. Ja se, että vaikka kuka sanoo, niin liiga on erittäin tasokas tällä hetkellä. Että se on aika, totta. Niin, tämä on aika luisteluvoimainen sarja. Että täällä pitää pystyä, niin kuin, sun pitää olla luistelukyky ja sitten sun pitää pystyä oikeasti puolustamaan täällä. Että täällä ei niin sanotusti vapaamatkustajia hirveästi katella ja se on niin kuin oikeastaan aika, se menee niin kuin aika lailla kaikkiin joukkueisiin. Totta kai tietyissä tilanteissa, miksi jotkut on tietyllä sijoilla, niin ehkä sen niin kuin näkee, mutta kyllä yleensä ottaen niin joka ikinen peli, niin kaikki pitää laittaa likoon. Että kenelläkään ei ole niin vertaista materiaalietua tietyllä tapaa. Että ehkä IFK-materiaalilta on mun mielestä kärki. Heillä on erittäin hyvä hyökkäys, niin kuin puhutaan vaan pelaajista, niin hyökkäyskalusto ja mut on tuossa niin kuin erittäin
erittäin tasainen sarja. Mikä meillä tietenkin, niin meillä on aika tasainen, hyvin iskevät, hyvin fyysinen puolustajat. Tietenkin meillä tippui tietenkin Allu ja Hepa tippui tuosta noin, niin ne oli harmittavia, että Hepa nuorena poikana pääsi hyvin just mukaan peliin. Että, ja sitten taas Allu oli kuitenkin varsinkin sen puolustuspäähän erittäin hyvää just ennen loukkaantumista, mutta kauttaaltaan niin meillä on aika siinä mielessä hyvä tilanne ja semmoinen, niin kuin, että missä me ollaan, niin semmoinen valmius puolustaa, valmius reagoida, tehdä yhdessä hommia, niin se on ehkä meillä ollut semmoinen selkeä vahvuus. Ja sitä kautta myös sitten, kun me ollaan yhdessä, niin me aika hyvin lähdetään paineen alta pystytään lähteä purkaa painetta ja lähteä sitä kautta pois. Että ne on niin kuin selkeästi varmasti, niin kuin puhutaan, niin aika kovia vahvuuksia meillä. Kyllä. Lukkopelin jälkeen pitkä joululoma, ei tarvi hallille tulla. Onko tämä, totta kai se on suunniteltu, mutta se on aika pitkä. Onko se nyt peräti 7 vai 8 päivää? Sitten tullaan lakisääteisten asioiden myötä valmistautumaan ässien kohtaamisen vieressä. Mutta se on pitkä. Tapanin päivän koetoksessa. Niin, se on pitkä breikki. Tuleeko tarpeeseen? No mä näen ainakin sen, että oikein tuleeko tarpeeseen. No voitaisiin me tulla tänne maanantai-tiistai reenaamaan. Niin... Miksi ette tuu? No, ehkä mä näen sen niin, että mieluummin otetaan irti ja oikeasti saattaa happea ja mä uskon, että se maksaa keväällä meille sitten se, että pelaajat on päässyt oikeasti vähän ulos ja kyllä tässä aika tiivis on se tahti, missä tässä mennään ja kaikki pitää laittaa likoon, niin saa vähän itsensä irti tästä näin kiekostakin ja saa olla perheen parissa ja mä näen sen, että se on vaan hyvä juttu, että otetaan tuohon pitkä huili ja pääsee vähän irti kiekosta, että kyllä tässä niin kuin kaikki laitetaan likoon, niin mä koen ainakin, että me ei sillä vaan voitetaan, että sillä, että me tullaan... Siinä aletaan tasoitusta niin sanotusti. Ei anneta, että se, että me 2 päivää reenataan niin, ja vedetään vaikka millaiset treenit, niin se ei tuo meille sitä kilpailuetua, mitä ehkä tuommoinen pidempi tauko voi antaa, että se mentaalinen energia on sitten taas paljon kovempi, että sillä mä sen näen, siksi me toi tauko pidetään. Maki otti tuossa lähetyksen alussa puheeksi näitä jouluarvosanoja, että eihän nyt tämä kuitenkin sillä, kun meillä on sama palkanmaksaja mun ymmärryksen mukaan kaikilla, niin ei lähdetä hakemaan yhtään negatiivista asiaa, vaan mennään ilon kautta. Ymmärrätkö, Maki, mitä tarkoitan? Eli haetaan nyt päävalmentajalta vastauksia kysymyksiin onnistujista sekä yksilötasolla että kollektiivisesti, ja sitten katsotaan, mitä päävalmentaja vastaa. No, mutta se, että jos haetaan jotain vaikka parannettavaa, niin ei se tarkoita, että on kuitenkaan sitten mitään niinku... Ei, kun se on just näin. Riitti se huonoa. Mutta sä kysyt sen sitten. Mutta mä kysyn Joselta nyt, että mitkä asiat sua syyskaudella eniten Tepsin pelaamisessa ilahduttaa, ja yksilötäkin saa mainita? No varmaan meillä on ollut hyvä maalivahtipeli. Sitten totta kai niin kuin semmoinen viisikkona puolustaminen, se on ollut vahvaa, niin kuin jo sanoin, painealta lähteminen. Siinä ollaan menty mun mielestä alkukaudesta tosiaan paljon eteenpäin ja siinä tavalla, että peli on myöskin kehittynyt. Yksilöistä varmaan niin kuin kiva nähdä. Nurmen Makke on nostanut selkeästi tasoosa koko ajan. Pärä on pelannut erittäin hyvin. Vähän näki aika nuori poika, niin vähän tuli viimeiset pari peliä tuossa. Vähän väsy ei ihan sillä tasolla ollut enää, mitä tuossa yhdessä vaiheessa, kun dominoi oikein liikaa, mutta se nyt on inhimillistä. Pärä on ollut erittäin hyvä. Sitten on ollut kiva nähdä noita kuitenkin nuorissa pelaajissa, niin hyviä steppejä taas niin kuin isompaa ruutuun ja Intonen on ollut erittäin positiivinen. Sitten puhutaan, niin kuin, että kuitenkin, että tuossa on kuitenkin semmoisia pelaajia, jotka on ajunnut ja pelannut viime vuonna, niin se ei ole ihan yksinkertaista hyppää tuohon liigamaailmaan. Ja ennen kaikkea, kun puhutaan liigamaailmasta, niin vielä, että sä voitat koko ajan, niin siinä on se iso ero, että se tulosvastuu ja niin kuin vastuullinen pelaaminen, niin siinä on yleensä näissä nuorilla pojilla aika paljon kasvamista ja semmoinen, niin kuin, että jos alkukaudessa meidän syötön laatu ja muu oli vähän heikompaa, niin sekin on mennyt onneksi eteenpäin ja se tulee niin kuin, ja ennen kaikkea kun ajatellaan, niin meillä on aika nuori pakisto, että siinä on kuitenkin on Rubenia ja Viro ja puhutaan, no, Jimi on pelannut ja Hepa pelasi, on ollut niin
niin se on yleensä semmoinen, että kokemuksia pitää saada ja peleistä, ja se on niin kuin, että siinä mielessä niin täytyy olla tyytyväinen, että toi on noin nuori toi joukkue, niin ollaan pystytty kuitenkin niin kuin tappelemaan tuloksesta melkein joka ilta. Make tuossa sormet, Make ei vielä, sormet syyte odottaa, että pääsee iskemään. Katsotaan, mitä sitä Negamakelta tulee. Negamakelta, eikö mietin, että eikö näissä ollut näissä tiettikö välitodistuksissa, niin eikö niissä ollut sellainen kohta, tai sitten ainakin tuli, saattoi olla palaute. Makin sä pääset tapaan. Mistä oli, on ehkä vähän äänekäs tunnella. Oli hyvät numerot, mutta sitten tuli joku. Kyllä Make, mä saan kiinni tuosta. Mä yhden vielä kysäisen. Omien laskujen mukaan 7 jatkosopimusta tuossa menneiden viikkoa aikana julkaistiin, ja noin kaikki sun siunaamia, niin kommentteja vielä näistä jatkodiileistä. No tyytyväisiä. Pojat on tehnyt hyviä hommia ja hienoa, että haluaa jatkaa täällä. Ja tietenkin siinä on aina rahakysymyksiä ja muuta, että se ei ole ihan vaan niin, että pysytäänkö. Totta kai niin. Mutta ollaan erittäin tyytyväisiä, että Make jatko, halusi jatkaa täällä. Että varmasti kysyjiä oli tosi paljon. Ja kauttaaltaan kaikki nuo meidän tulevat jatkot, niin ollaan tyytyväisiä ja tiedetään, mitä saadaan, ja uskoo kuitenkin kaikki jatkoa tehty. No Junnu ei ole enää nuori pelaaja, mutta että tärkeä, ja Haapasen Topi kans vähän jo, mutta no voidaan puhua nuoresta pelaajasta 98 syntynyt, että ei olisi 2-5 ikää, niin kyllä silloin kaikki alle 2-5 on nuoria pelaajia, että niin näin se vaan on. Näin se vaan on, vaikka liigan keski-ikä onkin nuorentunut, mutta jos me nyt ihan oikeasti puhutaan ammattiurheilusta, niin alle 25-vuotias pelaaja niin on vielä nuori urheilija, että niin kuin on myös nuori ihminen, niin näin se vaan on. Siinä mielessä ollaan tosi tyytyväisiä, uskotaan, että he taas ottaa seuraavaa steppiä. Tietenkin tuossa on ollut, että monilla on niin sanoisin toinen liigakausi, ja on tullut viime vuonna ja erittäin hyvin noussut mukaan, mutta sitten myös ne odotusarvot monesti kasvaa, ja sen niinku handlaaminen, että se on kuitenkin joka päivä, ja nyt vähän itse omassa päässään nostetaan niitä odotusarvoja, ja sitten kun ei olekaan pelkästään vaan voitettavaa enää niin kuin mitä ekalla kaudella, niin niitäkin tilanteita niin ollaan ihan hyvin päästy niin kuin eteenpäin, että sekin on ollut niin kuin siinä mielessä ihan positiivinen juttu. Make, nyt se on virallista. Sä et ole enää nuori mediatuottaja. Mä oon häkeltynyt tästä, mutta kyllä mitä sanoit? Draftiikä on mennyt jo. Mutta hei, nyt Make, nyt sä pääret niin, no, kysymään. Siis tää tilanne, että on annettu numerot näin, ja sitten siellä on se pikkupalaute, että missä on vähän jotain kehittämistä? Niin kuin alkuun sanoin, niin kyllä toi niin kuin ihan viimeistely ja niin. Maaliedustouhu, niin siinä on kehitettävää. Ei siinä. Sitä turhaa tarvitse mitään selitä. Hyvä, että ollaan voitettu. Ei siinä mitään. Ollaan tuloksessa kiinni, ja ei siinä joka ilta ollut mahdollisuus aika lailla voittaa ja tehdä. Että ei se siinä mielessä ollut. Että ehkä jos nyt muutama 1-2 ohipeli on ollut, missä niin kuin kauden 30-29 peliä, kun ollaan pelattu, niin puhutaan oikeasti, että muutama ohipeli ja ei saisi tulla, mutta Eikä toivotaan, että ei vaan tuu enää niitä, mutta muuten aika lailla niin tuloksessa pystytty pelaamaan, että mikä on hyvä, mutta kyllä se, sanotaan näin, että elämästä voisi tehdä aika paljon helpompaa, kun semmoinen maalintekotehokkuus meillä kasvaisi, niin se helpottaa aika paljon asioita, ja se maali kuitenkin tuo aina sitä energiaa myöskin tosi paljon, että et se on meillä, mitä tuossa alkulähetyksestä jo puhuttiin, niin se on selkeästi se seuraava steppi ja kollektiivina, että jos meillä nyt ei ole, puhutaan, niin ei ole ihan maailmanluokan jotain, ei ole Ovechkinia tai tämmöistä maalintekijää meillä tässä ei ole. Et meillä on hyviä pelaajia paljon, mutta ei ole semmoista, niin, niin sitten se pitää kollektiivina pystyä rakentamaan ne maalit ja yhdessä tehdä se, että jotta sitten niitä oikeasti niitä maaleja tulee enemmän. Make, haluatko vielä jatkaa? Ei mun tarvii jatkaa. Siis täällähän on ammatti-ihminen nyt kertomassa. Kyllä, että tämä yritys on juuri näin. Siis yksinkertainen pelihän tämä on, että pitää laittaa löytöä pussiin. Kyllä. Ja teillä mitä 84 laukausta? Se oli aika kova.
No määrä. Joo, no. Oli iso 54-55 torjuntaa. Ei se, semmoista se on. Mm. Kyllä ne jossain vaiheessa alkaa, vielä kun sitä harjoitellaan ja käydään, koko ajan tuossa käydään asioita läpi, että niin kuin eilisestäkin löytyi kuitenkin, että oli paljon hyviä asioita kyllä, että olisi voinut mennä vähän useampi jo että tota, et se on turha sitä selitellä joku, että oli jo huonoa tuuria ja tolpat kolisi, ei turha siinä mennä sen taakse, että ei se, sitten kun paikka vielä piti 2-3 kertaa oli kiekko maaliviivalla näkyvissä, niin miksei sinne menty ja survottu sisään, että ne on niitä tilanteita, että vielä niistä tulee ja vielä pitää maksaa enemmän hintaa, mutta sitten toisaalta semmoinen ei se pakottaminenkaan voi olla, että sitten jos se vaan aletaan pakottaa, niin ei sekään tuota, että mutta semmoinen nopeus, ykkösellä ampuminen, että se 0,5 sekuntia, että kun sä saat, niin yleensä kun sä pystyt siinä ajassa sen toimittamaan, niin silloin se maalintekoprosentti ja osuus kasvaa aika lailla, että ja sitä kautta sitten, kun meillä on vielä maaliedustoimet vielä paremmassa kunnossa, niin maskit oikeilla paikoilla ja sitten on vähän takatolppamiestä ja muuta, niin sitä kautta se sitten varmasti siitä maalejakin alkaa syntymään. Mm. Pukkisi ovelle kolkuttaa kohta, mutta sitä en oteta vielä päivänmittain Ahokkaan terveiset, jouluterveiset ja tietysti kevättäkin voidaan vähän silmäillä, niin TPS-yhteisölle, kannattajille, yhteistyökumppaneille, ihan nyt vaan niin maksavalle turkualaisyleisölle. Mitä sä haluat sanoa tässä tilanteessa, jos me tiedetään, että se korona tuolla vielä takaraivossa puskuttaa ja muuta vastaavaa ja aiheuttaa sitä sun tätä, niin mitä sä haluat sanoa ihmisille? No ei tietenkin ollut sillänsä raskasta aikaa, että on ymmärrettävää vähän, että ei pakosti tule lähettyä, mutta kyllä mä sanoin, että kyllä me tehdään niin turvallinen tapahtuma, on kuitenkin meidän halli ja toiminta, että kyllä tänne näin kannattaa tulla ja kyllä me tarjotaan erittäin hyvää viihdettä ja lyödään sielupeliin, että sitä toivoisi, että turkulaiset niin sanotusti, vaikka mulla on aina sanottu, että turkulaiset löytää sitten keväällä katsomoon, niin mun mielestä on kuitenkin... Niin saa tulla aikaisemmin. Saa tulla aikaisemmin ja se tekee siitä myös, että koko se yleisö tekee siitä niin kuin tapahtumaan. Että sitten kun ollaan isolla joukolla pelaamassa, niin silloin se on myös meille pelaajille ja urheilijoille tai valmentajille, niin se vielä nostaa sen niin kuin tapahtuman arvoa. Että kyllä mä toivon, että... Ja se mulla yksi unelma onkin, että mä oon tänne tullut, niin mä sanoin, että mä haluan nähdä tämän hallin täynnä ja valmentaa, kun tämä halli on oikeasti loppuun myyty. Että siinä vaiheessa niin toi halli on tosissaan aikamoinen horinen kattila, että itse on päässyt todistamaan se kahdesti paikan päällä katsomusta, mutta se on semmoinen mulla tavoite ja toivotaan, että saadaan niinku väkeä ja ennen kaikkea tiedän, että tässä Turku ja Turun seutu, niin meillä oikeasti tässä on aika hyvä määrä ihmisiä ja sitten sekin pitää sanoa, että ei tämä vaikka sanotaan, että halli on kaukana, niin näin ulkopaikkakuntalaiselle, niin mun mielestä halli on todella lähellä, kun mä ajelen tuosta keskustasta aina tähän näin, niin ei se matkakaan ei ole kyllä minkään moinen, mutta et mahtava mikä tuki meillä on aikaisemmin yhteistyökumppanit, niin kyllä tämä näkee, että Tepsi on iso asia kuitenkin, mutta muistetaan sitten että myös, että se, että kotisohvaltakin on kiva tulla katsomaan ja lätkää oikeasti parasta paikan päällä. Juuri näin. Onko Makella heittää jotain vielä pukin konttia? Ei, kai tässä sen enempää muuta kuin hyvää joulua. Niin, hyvää joulua. Hyvää jouluna ja odotusta ja joulun aikaa. Kyllä, ja ennen kaikkea myös joulun taikaa. Ei unohdeta sitäkään. Kiitos Jose tästä. Vietä rauhallinen joulu ja tule voimaantuneena takaisin. No niin, kiitos paljon ja Makekin oli ihan iskussa. Kiva nähdä, mutta tyhjentävät vastaukset oli, että ei Makelta enää löytynyt tuossa lopussa. Ei ole ihan nuorella jalalla enää. Kyllä se Make, meidän Make vielä aika nuori on, mutta hyvällä sykkeellä vetää. Kyllä, mies eikä poika enää, nyt se on virallinen. Kyllä. Hunajakäst Show'n vauhdin takaa onnipyörä. Hunajakäst Show jälleen ensi viikolla. YouTube, Supla ja Spotify.